Yle Uutiset, hyvää iltaa. Kiinan ja Filippiinien välit kiristyvät Etelä-Kiinan merellä. Yhdysvaltain puolustussopimus vanhan siirtomaansa Filippiinien kanssa saattaa vetää maan mukaan selkkaukseen. Kiina on jo varoittanut kansalaisia matkustamasta Filippiineille yhteenottojen pelossa. Yhdysvaltalainen sukellusvene ankkuroitui tänään filippiiniläistukikohtaan Etelä-Kiinan merellä. Filippiinien mukaan kyseessä on liittolaisen rutiinikäynti. Hyökkäyssukellusveneen näkyvä rantautuminen lähetti kuitenkin viestin Kiinalle. Filippiineillä on rinnallaan voimakas liittolainen, jos aluekiista Kiinan kanssa kärjistyy. We need to defend what is ours. We need to stand up even as we look for ways to solve the disputes peacefully. Kiistaa käydään Scarborough'n pikkuruisista saariryhmästä, jota sekä Kiina että Filippiinit pitävät omanaan. Kiina kiistelee myös Etelä-Kiinan meren muista alueista, muun muassa Vietnamin, Malesian ja Indonesian kanssa. Kättä väännetään erityisesti alueen kaasu- ja öljyvaroista, mutta myös kalastajat haluaisivat osansa meren runsaasta annista. Filippiiniläiset kalastuslaivat ovat viime viikkojen aikana saaneet vastaansa kiinalaisia sotalaivoja. Nakakatakot. Talaga nakakatakot. Halos paggabi nga, hindi ka parang wala kang tulog kasi titingnan mo rin sila, baka anong gawin nila sa bangka, baka magbanggaan na lang kami, ganun. Viime viikolla Filippiinien pääkaupungissa Manilassa mielenosoittajat vaativat Kiinaa poistumaan Filippiinien aluevesiltä. Pekingin vastamielenosoituksessa äänenpainot nousivat jo jyrkemmiksi. Kiina on jo varoittanut kansalaisiaan matkustamasta Filippiineille yhteenottojen pelossa. Kiista saa yhä erikoisempia piirteitä. Viime viikolla kiinalaisen TV-kanavan toimittaja souti Scarborough'n pienelle töyrälle ja julisti sen Kiinan omaisuudeksi. Ranskassa on julkistettu uuden hallituksen kokoonpano. Ulkoministeriksi nimitettiin Laurent Fabius, joka on toiminut aiemmin sekä valtiovarainministerinä että pääministerinä. Valtiovarainministeriksi nousee François Hollandein presidentinvaalikampanjaa vetänyt Pierre Moscovici, joka on myös Ranskan entinen Eurooppa-ministeri. Uudessa hallituksessa on 34 ministeriä, joista puolet on naisia presidentti Hollandein vaalilupauksen mukaisesti. Hollandein pääministeriksi nimittämä Jean-Marc Ayrault otti tehtävänsä vastaan aiemmin tänään. Sitten Turkkiin, missä satoja opiskelijoita on pidätettyinä vankiloissa. Pidätetyistä valtaosa on ollut yhteiskunnallisesti aktiivisia ja monia heistä syytetään terrorismilakien nojalla. Asiantuntijat pitävät pidätyksiä yrityksenä tukahduttaa oppositio. Istanbulin oikeustalolla on alkamassa käsittely jutussa, jossa syytettynä on yliopisto-opiskelija Cihan Kırmızıgül. Paikalla mielenosoittajat vaativat Cihan'in ja satojen muiden Turkissa syytettyinä olevien aktivistiopiskelijoiden vapauttamista. Her zaman muhalefetin önde gelen öncü faktörleri oldular ve onlar üzerinde bir baskı oluşturularak oluşmakta olan genç bir muhalefet söndürülmeye çalışılıyor. 600'e yakın öğrencinin şu anda tutuklu olduğunu biliyoruz. Myös oikeustieteen opiskelija Mehtap Oktar on syytettynä oikeudessa, vaikka ei kertomansa mukaan ole tehnyt muuta kuin käynyt laillisen kurdipuolueen nuorisojärjestön kokoontumisissa. Üye değilken bundan yargılandım. Yani iddianameme çıkması, ilk duruşmaya çıkmam 8,5 ay aldı. 8,5 ay boyunca Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde kaldım. Pidätykset ja myös paikallisen opetushallituksen ankarat rangaistukset pienistäkin rikkeistä vaikuttavat jo yliopistojen arkeen. Joukko akateemikkoja sai tarpeekseen ja perusti tukiyhdistyksen. Üniversitelerin özellikle özgür düşüncenin ve tartışmanın mekanı olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve tutuklu öğrencilerin çok önemli bir kısmı, neredeyse tamamı aslında ifade özgürlüğü içerisinde değerlendirilebilecek faaliyetler nedeniyle tutuklanmış olabiliyorlar. Turkissa satoja opiskelijoita on pidätettynä hyvin hatarin perustein. Ihmisoikeusasiantuntijoiden mukaan ilmiölle on selityksenä yksi syy ylitse muiden. One of the main reasons is that you have very widely drafted and vaguely drafted terrorism laws. Just because you mix with a certain group of people or understood to be associated with them in some way, you can find yourself prosecuted
for actual terrorism offences. Turkissa terrorismilajin nojalla tehdyt pidätykset ovat laaja ongelma. Uutistoimisto AP:n selvityksen mukaan viimeisen 10 vuoden aikana terrorismilain perusteella annetuista tuomioista yli 1/3 on langetettu Turkissa. Son dönemin bence en önemli baskı aracı. Bu tutuklamalarla beraber toplumsal muhalefeti kriminalize etmeye çalışıyorlar. Oikeustalolla vaatimukset Cihanin vapauttamisesta kaikuvat kuuroille korville. Oikeus tuomitsee hänet terrorijärjestöön kuulumisesta yli 19 vuodeksi vankeuteen. Täällä kotimaassa hallitus on linjannut lähivuosien työpolitiikkaa iltakoulussaan. Tarkoitus on turvata työmarkkinoiden toimivuus ja osaavan työvoiman riittävyys. Tavoitteena on näin vastata jatkuvaan elinkeinorakenteen muutokseen. Samalla suomalaisesta työelämästä pyritään tekemään Euroopan parasta vuoteen 2020 mennessä. Ylikalastus uhkaa vakavasti Tenojoen lohikantoja. Suomen ja Norjan kalantutkijat suosittavat yksimielisessä pyyntirajoituksia merelle, Tenojoen, Pääuomaan ja sivujokiin. Teno vapautuu parhaillaan jäistä ja kohta lohi alkaa nousta Jäämerestä tänne kutemaan. Suomen maa- ja metsätalousministeriön ja Norjan ympäristöministeriön tutkijaryhmän yksimielinen kanta on, että Tenon lohta uhkaa paikoin sukupuutto. Ylikalastusta on kaikilla lohen vaelluksen osuuksilla meressä, Pääuomassa ja sivujoissa. Tenon lohikanta kokonaisuuden hyvin ainutkertaisesta monimuotoisuudesta tullaan kadottamaan tiettyjä lohikantoja lopullisesti, jos kuolevuus jatkuu näin suurena. Tutkijaryhmä suosittaa pyyntirajoituksia kaikkiin kalastusmuotoihin. Varmaan on syytä hakea tämmöisiä kalastusrajoituksia ja paras ratkaisu, jos voitaisiin hakea erityyppisille kalastuksille kaikille joku asia, mitä tehdään. Jo vuosikymmenet kertynyt samansuuntainen tutkimustieto saa paikalliset kalastuskunnat vakavaksi. Se on totuus, johon meidän täytyy nöyrtyä. Tutkijoiden raportti on pohjana, kun Norja ja Suomi juhannusviikolla aloittavat neuvottelut Rajajokensa Tenon 20 vuotta vanhan kalastussopimuksen uudistamiseksi. Suomen puolella yksityiset osakaskunnat ovat jo omaehtoisesti rajoittaneet kalastusta ja vielä tiukemmat yksipuoliset rajoitukset on tehty alkavaa kesää varten Norjassa. Kokonaan Norjassa virtaavien vesien kalastuskautta lyhennettiin 1,5 kuukaudella ja kaikki yli 5-kiloiset poikastuotannolle tärkeät naaraslohet määrättiin vapautettaviksi. Kerrotaan vielä, että Yle Uutisten 2030 lähetyksessä oli illalla muutaman minuutin häiriö, joka johtui viasta studioautomaatiossamme. Vikaa selvitetään parhaillaan. Ja sitten säähän. Loppuviikoksi on luvassa lämmintä ja sateista. Toni Hellinen. Suomeen on saapumassa kaakosta varsin lämmintä sekä kosteaa ilmaa, ja tuohon lämpimän ilman saapumiseen liittyy sade- ja ukkoskuuroja. Tällä hetkellä ukkoset ovat kuitenkin vielä selvästi Suomen kaakkoispuolella, mutta yön aikana sade- ja ukkoskuurot liikkuvat maan etelä- ja keskiosan yli kohti pohjoista. Aamulla pohjoisessa on vielä pilvipoutaa. Mutta iltapäivällä sateet yltävät jo suureen osaan Lappia. Maan keskivaiheella esiintyy paikoin voimakkaita ukkoskuuroja. Lännessä sataa vettä. Poutaisin tai aurinkoisinta on idässä, missä lämpötila kohoaa paikoin selvästi hellerajan yläpuolelle. Sateisimmilla alueilla on selvästi viileämpää. Matalapainesateineen liikkuu kohti pohjoista siten, että perjantaina vettä sataa vielä paikoin Itä- ja Pohjois-Suomessa. Länteen alkaa virrata kuivempaa ilmaa ja näillä näkymin viikonlopusta onkin tulossa poutainen. Ja suurelta osin viikonloppuna on myös melko aurinkoista ja lämpötila kohoaa monin paikoin 15 asteen tuntumaan. Pohjoisessa on muuta maata viileämpää. Tässä vielä voimassa olevat varoitukset. Urheilussa kerrotaan Leijonien tunnelmista ennen huomista Yhdysvallat-ottelua. Ja näemme myös, miten pikahälytyksen Vaasan Palloseuran riveihin saanut maalivahti pärjäsi uransa ensimmäisessä Veikkausliiga-ottelussa. FC Lahden Rafael teki uransa 100. maalin jalkapallon Veikkausliigassa, kun Lahti voitti TPS:n 2-0. Espoon Honka ylsi ensimmäiseen kotivoittoonsa ja Vaasassa ihmeteltiin 35-vuotiaan liigadebutantin loistootteita VPS:n maalin suulla.
Vaasan Palloseuran maalille jolkotellut 35-vuotias Peter Kauppi oli varmasti tänä iltana Hietalahden kentän seuratuin pelaaja. Vaasan Palloseura joutui turvautumaan 6. divisioonassa FC Jukolaa edustavan Kaupin apuun, kun seuran 3 omasta maalivahdista 2 kärsi pelikieltoa ja 1 oli kiinni lainasopimuksella Närpiössä. Ihan eilisen Teeren poika Kauppi ei maalivahtina ole, sillä hän on VPS:n oma kasvatti ja oli nostamassa joukkuetta liigaan vuonna 2005. Kaupin liigaura ei ala valoisasti, sillä vain vartin pelin jälkeen pallo on hänen selkänsä takana. Jaron 1-0 osuman viimeistelee liigauransa ensimmäisellä maalilla Timo Tahvanainen. Jatkossa Kauppi osoittaa, etteivät maalivahdin taidot ole ruostuneet. Hän estää torjunnoillaan Jaroa tekemästä ensimmäisellä puoliajalla enempää maaleja. Kun VPS ei yrityksistään huolimatta pysty tekemään tasoitusmaalia, tauko vietetään Jaron johtaessa 1-0. VPS:n tasoitusmaali on onnekas. Toisen puoliajan alussa Jaron toppari Maksimä Vasiljev ohjaa pallon omaan maaliin. 1-1 on ottelun lopputulos. Siitä pitää huolen loistavasti uransa ensimmäisen ja todennäköisesti viimeisen liigaottelun pelannut VPS:n maalivahti Peter Kauppi. Oli siellä muutama ihan hyvä seivikin, että niin pystyi auttamaan jengiä. Näytöt oli varmaan semmoiset perus OK, mutta kyllä eiköhän tämä nyt ollut tähän uraan. Niin kuin liigapelien osalta. Espoossa Honka nappasi kauden ensimmäisen kotivoittonsa kukistamalla Mypan 2-1. Espoolaisten maaleista vastasivat ensimmäisellä puolella Dudu ja ottelun loppuhetkillä Henri Aalto, joka viimeistelee Hongalle 2-1 voittomaalin. Petri Vehanen torjuu Suomen maalilla, kun Leijonat kohtaa huomenna Yhdysvallat jääkiekon MM-kisojen puolivälierissä. Penkkikomennuksen alkusarjan päätöspelissä saanut Mikael Granlund on myös pelaavassa kokoonpanossa. Joukkue vakuuttaa nostavansa tasoaan edellisestä Yhdysvallat-ottelusta. Huomenna kello 18.30 mitataan, mistä Leijonien MM-joukkueen mallia 2012 on tehty. Suomen valmennusjohto ei halua dramatisoida kuitenkaan liikaa tulevaa USA-peliä. No kyllähän meidän pitää tilanteesta yrittää nauttia, että eikä miettiä tuollakaan tällä kuin kuolemanpeli, että eihän tämä semmoinen kuitenkaan ole. Jos me hävitään tämä peli, niin elämä jatkuu seuraavana aamulla ihan normaalisti ja ei sen kummempaa ole. Kaikki lyödään likoon ja pyritään saamaan ryhmästä joka ukosta omasta roolissaan kaikki irti. Kapteeni Mikko Koivu sanoi jo sunnuntain Rökäle-tappion jälkeen, että nyt mitataan, mitä Leijonien pukukopista löytyy. No totta kai se henkinen puoli siinä on aina näissä, niin kuin sanoin, playoff-vaiheen peleissä, niin totta kai se ratkaisee paljon. Että, hyvä valmistautuminen ja rauhoitetaan paketti ja kaikki tähtää siihen, kun kiekko tippuu, niin ollaan valmiina ja pystytään pelaamaan sitä meidän parasta peliä ja mitä se vaatii, 60 plus minuuttia, niin kaikkien pitää olla valmis ja vaihto kerralla ja erä kerralla. Mikael Granlundin, Jarkko Immosen ja Janne Pesosen kakkosketjun kemia ja yhteistyö on ollut 3 viime pelissä pahasti kateissa. Jo piippuhyllylle aistii, että fyysinen ja henkinen väsymys on iskenyt tämän ketjun luihin ja ytimiin. Ketju hakeekin sitä vapauttavaa onnistumista huomenna. Meillä on hieno mahdollisuus huomenna niin koko ajan. Että iso peli ja mahdollisuus päästä niihin mitalipeleihin. Että siinä ollaan valmiina ja turha miettiä noita vanhoja. Millainen on tällä hetkellä oma itseluottamus? No mikäs tässä huomenna pelataan, ihan hyvä. Eikä tässä kellään turha miettiä, että olisi huono itseluottamus. USA:n joukkueessa ei viime sunnuntain kohtaamiselle juurikaan painoarvoa anneta. It's tough to be the same team twice in the same tournament, and it's a different game. I think they're an experienced team. They won it last year, so they know that this is the biggest game of the year. Whatever happened before, it doesn't matter. Once you get to the quarterfinals, I think everyone starts from zero, and you got to win that first game to get into the medal rounds. Iira Laatunen selviytyi uimahypyn EM-kisoissa kerroshyppyjen finaaliin. Lähetys loppukilpailusta alkaa tällä kanavalla kello 23.15 ja aivan hetken kuluttua näemme ravisuoran. TV-uutisia vielä kello 23.30. Näkemiin.
Urheilun superkesä. Yleisurheilun EM. Jalkapallon EM. Ja Lontoon olympialaiset. Urheilun superkesä suorana Ylen kanavilla.